Mun aika surullinen oppi on ollut tänä vuonna se, että ei kannata niinku jäädä oman mielen ja silmän vangiksi sillai. Varsinkin niinku somessa, sä et tarvii mitään 8K-kameraa. Joten jos pitäisi valita videoiden teko tai valokuvaus. Mä olen Jere Alanen, 33-vuotias valokuvaaja, videokuvaaja ja sisällöntuottaja Turusta. Mä olen kuvaamiset aloittanut. No siis mä olen kameraan kulkenut melkein niin kuin ihan lapsesta asti kyllä aina jossain muodossa, mutta syy minkä takia mä aloitin kuvaa muutama vuosi sitten, niin oli se, että mä aiemmissa mun projekteissa, mulla on pitkä historia esimerkiksi e-sportsissa ja erinäköisissä muissa tällaisissa media- ja viihdekonsepteissa. Mulla oli aikaisemmin kuvaajia, mä en oikein koskaan ne ei saanut koskaan kiinni siitä mun visiosta, ja ne ei toteuttanut sitä mun visioa, ja mä päätin sitten itse lähteä. Mä oon aina kiehtonut tuottaa mediaa eri muodoissa ja niin kuin omia visioita, ja kuvannut oon aina jossain määrin, ja tää oli sellainen uusi, mä halusin päästä tuottaa niin kaupallista kuin omaakin sisältöä sit kameroilla, valokuvina ja videoina ihan kaikkien nähtäväksi. Paljon on materiaalia, mitä ei kukaan koskaan nähnyt, mutta se on mun taustatarina. Vahvasti siitä asti luottanut siihen omaan visioon ja olen ollut toki onnekas, että olen päässyt tekemään sellaisia projekteja nyt niin kuin menneenkin vuoden aikana. Photonordic isossa osassa ollut, Nikon, Dr. Oetker, Porsche, HCTPS, Turku Trojans, kaikkia muita, Weekend Festival, Ilosaari Rock, siis niin kuin tosi monipuolisesti kaikkea, ollut todella kyllä mielenkiintoinen vuosi ja tosi opettavainen. Iso kiitos kaikille. Jos pitäisi valita videoiden teko tai valokuvaus? No suoraan vastaan jo, että videoiden teko. Kyllä mä aina on tykännyt itse enemmän liikkuvasta kuvasta ja tuottaa liikkuvaa kuvaa, mutta totta kai niin kuin valokuvaaminenkin, niin se on hieno laji ja nautin siitä äärettömän paljon, että kyllä mä oon välillä aina miettinyt itsekin, en tiedä miksi, mutta vaikka multa enemmän videoita näkee, niin silti mä oon aina miettinyt välillä, että vitsi, että pitäisikö kuitenkin enemmän panostaa tuohon valokuvaamiseen vielä, mutta kumpikin on hienoa ja kyllä mä jotenkin liikkuvissa kuvissa sit kun pääsee niinku avaamaan sitä tarinaa, vaikka totta kai niinku valokuvaankin ja jokaisessa valokuvassa mitä itse tuottaa, niin niissä on aina joku taustalla siellä, koska kyllä niinku jokaisessa kuvassa oli se tunne tai joku muu, niin se on siellä kuvassa. Jos ei ole, niin sitten se on niinku ihan eloton koko juttu, että ainahan ne sisältää niinku tarinan ja tunteita ja kaikkea. Mutta totta kai sitten videossa, koska sitä pääsee äänillä ja kaikilla muulla sitten vielä niin kuin sillai maustamaan, niin on se hienoa, että niin kuin sillä tavalla pystyy kertoa niin kuin tarinoita ja tekemään erinäköisiä konsepteja. Tämän vuoden päällimmäisenä oppina kaikista projekteista, mitä on jäänyt, niin on tietenkin se, että millä tavalla uusi media toimii ja kehittyy, miten valokuvat, videot toimii eri muodoissa ja mitä brändit haluaa. Mulla on ollut huikea mahdollisuus päästä työskentelemään brändien kanssa, kuten Nikon, Dr. Oetker, Photonordic, Porsche, HCTPS, Weekend Festival, Ilosaari Rock, lukuisia muita ja totta kai sitten myös ne niin kuin yksityiset asiakkaat ja heidän tarpeet valokuvina ja videoina ja oppeina niin kuin siis oppinut tosi paljon myös niin kuin teknisesti asioita, että oma työ on kehittynyt vuoden aikana niin kuin älyttömästi eri formaateissa, oli sitten kyse niin kuin tarinankerronnallinen joku lyhyt elokuvaprojekti tai sitten niin kuin brändien kaupalliset projektit tai muut vastaavat. Ja niin kuin päällimmäisenä kaikesta tästä totta kai niin kuin kiitollisuus brändejä ja ihmisiä kohtaan, että ne on luottanut mun näkemyksiin ja visioihin siitä, että millä tavalla heidän brändi voisi esiintyä eri formaateissa ja totta kai niin kuin, äärimmäisen kiitollinen kumppaneille, ketkä on ollut tässä matkalla alusta asti ja omalle perheelle, että ilman niin kuin omaa perhettä ja esimerkiksi Photonordicia, joka on ollut tukemassa mun tekemistä alusta asti, niin en olisi päässyt tekemään näitä ja en olisi näin valtavasti päässyt oppimaan uutta, että hienoja mahdollisuuksia ja en malta odottaa mitä ensi vuosi tuo tullessaan, että jään
jään avoimin mieli ja jännityksellä odottamaan, mutta jos joku kaipaa ensi vuodelle uusia näkemyksiä ja projekteja, niin voi viestiä laittaa ja lähdetään suunnittelemaan. Semmoinen aika surullinen oppi on ollut tänä vuonna se, että ei kannata ihan niin kuin sinisilmäisesti luottaa kaikkiin ja kaikkeen edes yritysmaailmassa. Että tässä on nyt tämän vuodenkin aikana ollut muutama semmoinen keissi, missä on pidetty palavereita, tehty suullisia sopimuksia projekteista, kuvauksista ja on jopa niin kuin lyöty ajankohtaa lukkoon. Sitten on tullutkin yhtäkkiä niin kuin hiljasta, hirveästi hypetetty ennen sitä ja hiljasta tullut ja kuulunut ja kuvaukset on niin kuin alustava kuvauspäivä on saattanut mennä ja sitten kun kuuluukin, niin vastaus on vaan, että sori, että ei pystykään tai että joku muu teki tämän jo ja sillä on niin kuin semmoinen niin kuin arvostuksen puute kuvaajia ja videoiden tekijöitä, sisällöntuottajia kohtaan on jotenkin käsittämätöntä. Niin kuin, etenkin niin kuin yritysmaailmassa, että kuvaajat kuitenkin käyttää jo ennen sitä projektin alkuun valtavasti aikaa siihen valmisteluun ja ideointiin ja kaikkea. Niin ei se niin kuin ole ilmasta, että ei kuvaajat sitä niin kuin harrastuksena monikaan tee ja yrittää tehdä sillä elantonsa, niin sellainen niin kuin arvostuksen puute sitä työtä kohtaan, niin se on ollut vähän surullista huomata, että täytyy varmaan niin kuin kirjalliset sopimukset ottaa kaikkiin tapauksien käyttöön. Oppeja näiden pohjalta sitten muille, niin oma mieli ja silmä valehtelee tosi usein ja pelaa sellaista omaa peliään, niin että jos joku video tai kuva on kuitenkin niin kuin yleisesti ottaen teknisesti sellainen virheetön ja mikäänhän ei ole täysin virheetön, niin julkaise silti, että sitä materiaalia ei kannata heittää hukkaan. Sä et koskaan kuitenkaan tiedä, kuka sen näkee ja kuka siitä tykkää ja se saattaa poikia sulle sit uusia projekteja. Et ei kannata niin kuin jäädä oman mielen ja silmän vangiksi niin kuin ihan täysin. Et joskus se tekee tepposet, että parempi on vaan julkaista ja laittaa sitä materiaalia eteenpäin, koska sekin opettaa ja saatat sitten niin kuin nähdä, jos siellä on jotain, mitä sä haluat fiksata, niin sä saat nähdä sen julkaisun jälkeen vasta tai tulee jotain rakentavia palautteita. Niin kyllä ne kannattaa kaikki vaan laittaa pihalle. Toinen on niin kuin varusteisiin liittyen ja ehkä enemmänkin niin kuin aloittelevien kuvaajien näkökulmasta, niin ei välttämättä kannata aina lähteä tähtää siihen kalleimpaan kameraan tai laitteeseen, että riippuen siitä, mitä itse tekee, niin tehdään ne laitevalinnat, että hankkiiko 5 tonnin kamera vai hankkiiko 1500 euron kamera ja siihen 1500 euroon sitten niitä lisätarvikkeita, jotka parantaa sitä sun työtä ja tekee siitä lopputuloksesta paremman mikrofonia, rigiä, valoi, parempia linssejä, niin varsinkin niin kuin somessa, niin sä et tarvii mitään 8K-kameraa. Joten niin tämä kannattaa miettiä. Photonordigilta saa ihan loistavaa palvelua. Heillä on äärimmäisen ammattitaitoinen porukka siellä ja niin kuin hyvä tieto siitä, että mikä niihin omiin tarpeisiin on sopiva, joten sinne vaan yhteydenottoja. Eväitä ensi vuoteen sitten. No itellä mulla niin kuin alkaa totta kai mielenkiintoinen uusi vuosi, on suunnitelmia, jännityksellä toki odotan mitä kaikkea uutta tulee, mutta on niin kuin omalta osalta, mä tuun panostamaan esimerkiksi kaksikieliseen sisältöön ensi vuonna huomattavasti enemmän. Ja muille, niin kuin seuratkaa omaa vaistoa, omaa visioa ja totta kai niin kuin kehittyviä trendejä, jos teette kaupallisia projekteja. Olkaa niissä niin kuin mukana, mutta tuokaa niihin aina jotain omaa, että ei välttämättä ihan suoraa kopioa, vaan kehitelkää omassa päässä erinäköisiä ajatuksia ja kokeilkaa niitä ja niiden kautta muodostakaa niin kuin se oma tuote, oman näköinen tuote, koska se on kuitenkin arvokas, että jokaisella on se oma tuote ja sillä pystyy erottumaan sitten. Mitä mä odotan videoiden ja valokuvien tekemiseltä ensi vuodelta? Tämä on aika laaja käsite, mutta totta kai niin kuin mielenkiinnolla odotan sitä, että mihinkä kaikki eri trendit kehittyy ja minkälaisia uusia trendejä tulee. Enemmän mua ehkä sitten kiinnostaa myös tuolta tekniseltä puolelta, että nyt on tullut varsinkin loppuvuonna esimerkiksi tämä Nikonin uusi Nikon ZR, joka mun mielestä on varmaan, voi sanoa, että on vuoden kamera niin kuin monellakin tapaa, mutta minkälaista
uutta muuta teknologiaa ensi vuonna kuvaamisessakin tulee, niin sitä jään kyllä mielenkiinnolla odottamaan ja että jos niitä pääsee vielä kokeilemaan, niin hienompi juttu. Kiitoksia. Mahtavaa sisällöntäyteistä ja arvokasta kuvausvuotta kaikille 2026.